Terve teille! Tästä videosta alkaa tämmönen pitkä, hiukan reilu 2 viikon, ehkä melkein 3 viikon matka. Elikkä meillä metodistikirkossa on alkamassa ensi viikolla yleiskonferenssi. Elikkä meidän kirkkokunnan korkein päättävä elin, eli voisi puhua myös kirkolliskokouksesta. Ja se on todella iso tapahtuma, koska meidän kirkkokuntahan on tämmöinen kansainvälinen kirkko. Eli meillä on täällä Euroopassa, Aasiassa, Afrikassa ja Yhdysvalloissa niin kuin jäseniä ja meidän kirkon toimintaa. Yhteensä jäseniä on kirkossa semmoinen 12 miljoonaa. Ja tosiaan yleiskonferenssi on sitten meillä kirkossa se semmoinen niin kuin kansainvälinen korkein päättävä elin. Ja normaalisti se kokoontuu joka 4. vuosi, mutta nyt koronasta johtuen niin tässä on ollut peräti 8 vuoden tauko. Eli viimeksi yleiskonferenssi on normaaliin istuntoon tai kokoukseen kokoontunut 2016. Siinä välissä oli 2019 tämmöinen ylimääräinen yleiskonferenssi, jossa käsiteltiin sitten vaan siihen liittyviä asioita. Mutta näissä alkuvideoissa, tässä ja muutamassa seuraavassa, niin mä vähän taustotan yleiskonferenssia. Eli tällä hetkellä on vielä kotona. Mä oon siellä meidän Suomen metodistikirkon pappisedustajana. Ja meillä torstaina aamulla sitten päivällä, keskipäivällä on sitten lähtölento Yhdysvaltoihin ja sitten siitä niin toi viikonloppu käytännössä niin on semmoista perehdytystä, orientaatioa siihen työskentelyyn ja sitten ensi viikolla alkaa se varsinainen konferenssi. Mutta näissä videoissa mä vähän taustotan, kerron vähän, että mitä siellä on niin kuin odotettavissa ja tapahtumassa ja myös sitten esittelen vähän materiaaliakin ja muuta tällaista.